oikealta puolelta Pakkola vaara kaappaisee aloituksen. Kuusela tulee pienestä kulusta matalalle. Kärpät siirtyy 1-0 johtoon ja on ottanut johtopaikan jokaisessa finaaliottelussa tässä sarjassa. Ja kyllähän tuolla avausmaalinkin merkitystä aina korostetaan. No, Kuusela hakee sieltä kiekko vapalta ja nimenomaan niin kuin sanoit, niin todella hyvä laukaus Kuuselalta. Kova terävä laukaus alas, sitä on mahdoton Brykeli vangita niin, että ei tulisi reboundia, että hänen tuskin sai torjuttua. Ja Paakkola vaan on noussut nelosketa taas kolmoskenttään ja vähän pelaamapaa roolin, niin hän kiittää siitä heti, että Paakkola vaan on vahva pelaaja, joka pääsee siihen. Tässä kyllä olisi pitänyt Pakkalavaara pystyä estämään maalille tuloa. Samalla joukkueella, että Hanneksella oli aika kova drive päällä äskeisessä vaihdossa. Onhan Kärppien peli täysin erilaista kuin voidaan sanoa kahdessa ensimmäisessä finaalissa. On ja sitten just tämä kentä nyt tekee erittäin hyökätä. Hyökkäyspeli, se on heidän vahvuus. Jälleen tulee kahdella yhtä vastaan. Erässä kolmas finaali. Laatikainen ehkä hieman epäröi tilanteessa ja heittäytyy, mutta Anderssonilta pelivien ratkaisu. No, tilanne lähti tästä, kun hyökkäys sinisellä katkesi plussin hyökkäys. Ja tästä Lajunen ajaa täysin ohi. Andersson pääsee karkkaamaan tilanteessa. Laatikainen itse asiassa paikkaamassa jo tapahtuneet virheitä. Ja jos mies on kuin hevonen luistimilla, mutta kyllä hänellä on tuo laukaus kuin hevosen potku. Että toi lähtee aika hyvin ja hienosti ja puuduttaja odottaa, että Laatikainen valuu ohi tilanteen. Tämmöisiä ratkaisuja ton kokoinen mies, niin kyllä luulisin, että NHL kutsui jossain vaiheessa. Mutta tilanne lähti, kun hyökkäys katkesi kesken. Lajunen jo ulos tilanteesta täysin ja sitten päästiin ilmahyökkäykseen. Rajamäki pyyhkäisee alueelle sisään. Jaakola puolustaa. Rajamäki seuraa kiekon edelleen itse. Pieni jättö. Koskiranta pistää kiekon syvään. Sitten Tuominen maalin taakse. Uudelleen Koskiranta laukaus lähtee! Eikä ole Koskirannan laukaus, vaan se on Laatikainen, joka tulee taustalta. Ja näin tulee Blues peliin mukaan, kun 32 sekuntia ehtii toinen erä vanhetta. Nyt jotenkin tuntuu, että Kärppien puolustuksen jalat jäi pukukoppiin erätauon jäljiltä. Niin vapaasti pääsee Blues pyörittämään ja Laatikainen liukuu maalintekoon ja 2-1. No, silloin Rajamäki tekee ensiksi tästä hyvää työtä ja Laatikainen nousee tyhjään paikkaan, että siinä laitahyökkäjä on unohtanut kyllä ihan täysin nyt Laatikaisen, että Kärppä laitahyökkäjä, onko Kratena, ei nyt tiedä oikein missä on, mutta hyvä laukaus Laatikaiselta siihen takanurkkaan, mutta tämmöinen, siinä oli vähän liikaa tilaa siellä kulmapyörityksessä Espoon pelaajilla, että ei nyt ollut tarpeeksi aggressiivinen Kärpät ajamaan kiinni Espoon pelaajia. Ei ohjaajia, Keller uudestaan, Laatikainen rauhoittaa viivaa, sitten toiseen puoleen Heiskanen antaa pommin laulaa ja tasoittaa ottelun 2-2, 49-27 ja Blues tulee kahden maalin takaa tasoihin ja nyt on kolmas finaaliottelu saanut täysin uuden käänteen jälleen ja kaikki on taivasta myöden auki. Pelin kannalta erinomainen ratkaisu. Blues käyttää nyt sen ylivoimansa yksinkertaisella ratkaisulla. Heiskanen otti ison ruutun tiukasta paikasta pelissä. Ensin hankki jäähy ja sen jälkeen hän itse paukautti tuon kiekko maalin perille. Tuossa on ihan hyvä, että espoolaiset lämää tässä nyt, niin kuin tässä nähdään, että Heiskanen lämää keskeltä kenttää. Aika usein on mennyt kiekko laitoihin ja laidoista lähtenyt laukauksesta kulmaan niin pieni, että tuossa tulee heti paljon enemmän maailmalle peitettävää, kun lähdetään tuosta keskeltä ampumaan. Siinä on molemmat kulmat auki. Hyvä laukaus yläkulmaa. Laatikainen ja Ryan Keller ylivoimamaalin syöttäjiksi. Ja se on Santeri Heiskaselle näiden pudotuspelien ensimmäinen maali. Ja ylivoima on kunnossa Ondrej Kratena. Kääntö päätyy Kratenalle uudestaan. Ja Kratena lähtee viittämään. Nyt on hyvä, siinä on se paikka. Mutta ei onnistu Kristo. Nyt sitten onnettaret pelastavat Espoon Bluesin. Tässä tuo tulee ja ei vain osu Kuusela. Hei, Kratena on tosi hyvä laukaisu tuonne kilpipuolelle. Hyvä torjunta kyllä, torjunta sieltä, mutta sitten se kiekko tulee sit yksinkertaisesti niin nopeasti siihen Kuuselalle ja Mailan kärkeen. No, näyttää ehkä kotikatse, mutta tuossa on helppo löydä kiekko sisään, mutta se tulee niin nopeasti ja se pyörii siinä, niin siihen on vaikea saada. Tormio ja pistää roppaa eteen, nyt on Heiskanen veto valmiina. Edelleen Kelerille pelataan ja Tarkki ottaa aivan uskomattomasti.
kyllä sellaisen gamesaverin tähän tilanteeseen, että oksat ja kaikki muutkin edestä pois. Hyvät naiset ja herrat, Tuomas Tarkki. Siinä voi sanoa, että se oli vielä kova laukaus. Hidastuksesta tietysti kovuutta näin, mutta se lähtee ihan todella tulisesti. Siitä, sanoo, siinä on varmaan kauden hienoin torjunta, niin kun, jos otetaan ihan kaikki maalivahdit mukaan lukien. Ei tuommoisia torjuntoja. Tukseen. Ja Laatikainen pistää pitkällä syötöllä, siellä menee Kähkönen ja nyt Kähkönen pääsee haastamaan Kärppäpuolustukseen, pitää kiekon, pistää liinat kiinni, oma rystylaukaus, lepattaa kulmaan. Ja edelleen Kähkönen karvaa kiekkoa ja siinä on paikka, mutta Niemisen kuti jää torsoksi. Ei lähde laukaus häneltäkään. Ja 4 minuuttia ottelun ensimmäistä jatkoerää jäljellä ja kovasti ratkaisua haetaan. Kova on raataminen Oulussakin ja sen voiton eteen saa jälleen kyllä täyden päivät tuon molemmat joukkueet ja siinä se tulee! Maalin edessä on Toni Kähkönen ohjaamassa ja ohjaako hän lopulta kiekon maaliin. Joka tapauksessa Espoon Blues ottaa, voisiko sanoa, selkäseinää vasten aika tärkeän voiton. Sarja ei ole siis katkolla vielä, vaan Blues tulee nyt SM-taisteluun mukaan ja sieltä se lähtee ja ei se kaunis maali ole, mutta tämä on juuri se, mitä puhuttiin, että tällaisia ne ovat. Kuoppala lähettää kiekon ja se menee maaliin. Meneekö suoraan maaliin vai ohjaisiko Kähkönen? Tämä on tämmöisen, Blues yritti tätä samaa varmaan 100 kertaa koko peli aikana ja heitti kiekkoa maalille ja oli siellä ja oli parempiakin paikkoja ja kaikenlaista. Että kyllä tässä nyt voidaan sanoa, että kyllä Bluesta voitto ansaitsi niin kuin ihan täysin, että Blues hallitsi ihan mielimäärin oikeastaan tätä jatkoaikaa, että tämmöisiä, kyllä se maali oli niin kuin roikku ilmassa nimenomaan, että ei päässyt minkäänlaisia vastahyökkäyksiä edes Kärpät oikeastaan tuossa jatkoajalla.